Opetuspäivä on juhlapäivä. Tervetuloa seuraamaan Allekkaan vähennyslaskun opetusta. Tämä on Suorman koulun 4C-luokan opetusvideo. Tämä on teidän läksyvideo. Teidän tulee tää seurata ja tämän jälkeen te osaatte miten tää lasketaan. Allekkaan vähennyslasku on teille tuttua juttua. Nyt meillä vaan vähän numero kasvaa ja tässä se tärkein juttu oli ihan oikein sieltä takapenkistä sanottu lainaaminen. Ja nyt me harjoitellaan sitä lainaamista. Opetus tapahtuu tällä kertaa tällä interaktiivisesti ja tehtävien tekeminen jää sulle kotiin. Lähdetään liikkeelle. Eli nyt meillä on lasku 4734 miinus 1926. Ja ensin lähdetään aina ykkösistä liikkeelle ja lähdetään vähentämään 4-6. Huomataanko ongelma? Ja aivan oikein siitä etupenkistä. 4 ei voi 6 vähentää. Mitä pitää tehdä? Minäpä kerron. Silloin pitää lainata. Ensin tosiaan huomataan, että 4 ei voi 6 vähentää. Lainataan täältä kympeistä. Viiva 3 yli, 14 päälle ja kympit siihen tilalle. Huomattiin siis, että 3 yli vedettiin viiva ja sieltä 1 kymppi pompsahti tonne ylös. 4 eli ykköset nousee sitten tuonne kymppien taakse. 14 miinus 6. Se onkin meille lasten leikkiä. Kaaleppi ykköseltäkin tietää, että juhlat päättyy siihen, kun hatut tippuu. Mutta Kaaleppi tiesi myös sen, että 14 miinus 6 on 8. No sittenhän, koska me ollaan 3 vähennetty 1, muistetaan kirjata tuonne tuo 2. Seuraavanahan homma etenee sillä tavalla, että päästään tästä laskemaan eteenpäin. 2 miinus 2 on 0. Sitten sama juttu. 7 ei voi 9 vähentää, niin tässä kerrataan lainaaminen vielä kerran. 17 ylös. 3 jää jäljelle. 17 vähennetään 9. Tulos on 8. Ja lopulta 3 vähennetään 1. Saadaan siitä Kaalepin mukaan 2808. Tällä tavalla. Sitten meillä voi olla tilanne, jossa ei ole satasia, ei ole kymppejä, on vaan ykkösiä ja tuhansia. Ja sitten siitä pitäisi tässä tapauksessa 8002. Ja sitten vähennetään 446. Toimitaan ihan samalla tavalla. Nyt meillä tulee niin kutsuttu nollan ylilainaaminen. Huomataan, 2 ei voi 6 vähentää. Lainataan 0. 0 ei voi 0 ei voi lainata. Siirrytään eteenpäin. Ei seuraavastakaan 0 voi lainata. No täällä on 8, mistä lähdetään lainaamaan. Katsotaan mitä tapahtuu. Tää onkin jännä juttu. Lainataan sieltä 8. Lainataan ensin 10 tuohon 100. 7 jää jäljelle. 10 tai 100 lainataan vielä kymppeihin. Sinne jää 10, koska tuolla on 0. Tänne jää 9. Ja edelleen lainataan sitten tänne ykkösiin saakka. Ja näin ollen 12 voi sen 6 vähentää. Tällä tavalla. Lainaaminen voi siis tapahtua myös 0 yli, jolloin me saadaan täydet kympit sinne ja niistäkin voi lainata. Muista merkata aina tänne tämä muistinumero. Se on se, mikä aika monelta teistä unohtuu. Me käydään sitä sitten tsekkaamassa.
Oppikirjasta löytyy tämän näköinen aukeama, kappale 15. Se on sulla kokonaan kotiläksynä plus kotitehtävät. Täällä alkuun ihan samanlaisia mitä äsken tuossa kerrattiin. Sitten pääset heti soveltamaan täällä sanallisissa. Ei muuta kuin laskuiloa ja me Karin kanssa jäädään vahtimaan, että miten se sulta onnistuu. Tsemppii! Tää on helppo homma, kun on niin hyvin vedetty ja te olette niin hyviä laskea, niin voidaan Karin kanssa tehdä tätä, mitä me tavallisesti tehdään. Saako olla tupla? Maistat. Seurataan tästä, kun te laskette.